Oothan sä nyt hyvä ajaa. Sä kuitenkin sait vasta eilen ajokortin. No miksi sen olis, koska mä pääsin Inssinkin läpi. Iskä korjaa taas jotain juttui. Mut viethän se siis mun tallenne. Tiedätkö se missä se on? No joo, tiedän. Joo, hyvä. Vitsi kun täältä pitäis leikkaa nurmikkoa välillä. Jos on mun eväät, niin mä pysähdyn hetkeksi aikaa. Alex, tiedätkö mitä? No. Siis kun mä olin maastossa, niin mä näin semmosen yksisarvisen symbolin. Siis mä olin ihan haipeissa, koska siis... Uskoks tommosia lapsen lelleen taruolentoihin? Sä oot jo 13 vuotta. No totta kai mä uskon. Mä oon lukenut tämän kirjasta, vaan ei niitä ole olemassa. Keskittyisitte se hyvin matikkaan kuin tommoseen epänormaaleihin asioihin. Sinä ja sun epänormaalit asiat. Aletaan nyt liikkuu. Mitä vitsi? Eerika, vois mennä kattoo ton luukun? Joo. Mitään erikoista ei pitäisi näkyä. Mä laitan sen kiinni. Mä menen kattoo tuolta takaakin. Joo. Mitä tapahtuu? Se on just se. Sen... Häh? Häh? Eerika? Eerika? Mä vaan heräsin ja sä nukuit täällä. Miksi? En mä tiedä. Mun isoveli hukkui auton kanssa. Joo, mä kuulin uutisista. Mä nukahdin noille kallioille, mut nyt yhtäkkiä mä oon täällä. Erika, häh? Niin? Oliko siellä nähty mitään muita ihmisiä? En mä tiedä oikein mitä siinä tapahtuu, mutta mä menen ratsastaa Freijalla. Milla meneekö sä Freijalla? Joo. Eiku niin on, mun ratsastutunti oli vasta huomenna. Oh no. Niin, olin sanois just, että uskotko sä yksisarviseen? Joo. Se on samanlainen kuin Eerika. Siis veli kuoli mukamassa sen takia, kun se ei usko yksisarvisiin. En mä usko Eerikaan. Ei siellä mitään oo. Mä nousen nyt selkään tästä. Joo, mäkin. Meidän pitää mennä noiden kivien kautta. Yksisarvinen! Missä muka?
Wow, mitä sä teet?